hyvää huomenta. Mulla ei meinaa silmät pysyä auki. Kello on vähän yli 8. Maanantai. Pitäis nousta ylös. Mä olen tosi väsynyt. En halua nousta ylös. Mutta on vähän pakko. Koska olis töitä. Ja se, miksi mä kuvaan nyt, on se, että mä teen My Day tästä päivästä. Joten tervetuloa mukaan. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan mun etätyöpäivää tänne Ylläkselle. Täällä näkyy paljon lunta. Tänään mulla on luvassa aika kiva etätyöpäivä. Mä oon siis menossa Huskyfarmille. Meillä on tuossa video, joka liittyy eläimiin erilaisissa työtehtävissä. Niin mä menen haastattelemaan semmoista Huskyfarmin omistajaa. Ja sitten mä oon menossa tänään hiihtämään töiden jälkeen. Ja ihan superkivaa. Ja jotenkin täällä on niin erilaista tehdä töitä. Tai siis kun niinku ikkunasta näkymät on niinku oikeesti tätä. Ja mä rakastan lunta. Mä oon vähän huonoa seuraa aamuisin. Sori siitä. Mä oon vaan siis ihan sikaväsynyt. Mä en esimerkiksi ymmärrä ihmisiä, jotka voi olla töissä jossain aamutelkkarissa tai radiossa, että ne niinku puhuis siellä koko aika. Mä haluan istua hiljaa ja koittaa herää. Okei, mun elämässä tänään on joulukuun 20. Tää video tulee joku 100 vuotta myöhemmin, mutta mä avaan nyt joulukalenterin teidän kanssa. Oho. 20. Joulu tulee, kohta saa mässätä kaksin käsin. Mä mässään jo tänään, sori nyt. Täältä tuli, minkä makunen tää on? Tää on luomussuklaata rapealla riisipraline täytteellä. Mulla on ihan märjätön määrä tätä kaikkea kamaa tässä. Mutta onneksi ei ole enää pitkä matka. Ui, mikä ihana aurinko paistaa. No joo, tässä työpaikalla. Niin. Nyt mennään sisälle ja aloitetaan päivä oikeasti. Tänään on siis maanantai ja me kuvattiin perjantaina video, jossa me juhlittiin uutta vuotta. Oli meidän uusvuosvideo ja nyt täällä on nämä kaikki kamat vielä viemättä ja siivoamatta, niin nyt mä teen sitä. Ja mä tajusin just, että mä oon kirjoittanut tänne perjantaina, että älä siivoa, mutta mä oon unohtanut yhden iin. No, viesti oli selkeästi kuitenkin mennyt perille. Pitää siivoa. Siis tossa pukemisprosessissa kestää niin kauan, koska pitää pukea todella paljon päälle. Täällä on ehkä nytte miinus 15 astetta pakkasta, niin joo, meinas tulla hiki, mutta nyt on kaikki kamat toivon mukaan kasassa. Ja seuraavaksi mä suuntaan kohti Huskyfarmia ja mä meen jutustelemaan sen omistajan kanssa. Nyt mä oon viemässä takaisin näitä koristuksia tänne rekvisiittaan ja haen sitten jouluvideoa varten vähän tavaraa. Se mun pitäisi syödä jossain vaiheessa. Ja kuulin just, että me ei saada syödä nyt porukalla, koska korona. Ihan sika tyhmää syödä yksin, mä vihaan syödä yksin. Mutta pakko se nyt on noudattaa noita sääntöjä, mutta tyhmä korona, mä en jaksa enää yhtään. Oh, nonni, mä saavuin nyt perille. Mä oottelen täällä lämpimässä autossa, kun
Mä tulin vähän ajoissa. Mä ajattelin, että jos tohon tielle sattuu, tulee tyyliin poroja tai olisi vaikka rengas puhjennut tai jotain, niin oonpahan sitten lähtenyt ainakin ajoissa. Niin nyt sitten kello on vasta 30. Niin mulla on tässä nyt 30 tuntia aikaa sitten. Ennen kuin ne saapuu edelliseltä reissulta ne haskit. Mutta se minkä takia mä siis oon täällä nytten, niin mä menen selvittämään, että miten noit koiri on oikeasti koulutettu ja miksi just koirat vetää tota rekeä. Miksei ne vois olla vaikka jotain muita? Tai miten, niinku, miten just haskit on päätynyt tohon noihin töihin. Mutta joo, eiköhän ne kohta saavu. Mä ajattelin tässä hetken aikaa ihan vaan chillata ennen kuin sitten menen tonne pakkaseen. Täältä näyttää TikTok-setappi. Jos joku ihmetteli. Tämmöses mestas. Mä yleensä tykkään kuvata. Ja nyt koska mä puhun koronasta, niin mä ajattelin laittaa tän mun avainnauhan kaulaan, koska tuo netissä on tietoa kaikesta. Ja se tietokin voi olla vähän mitä sattuu, niin kun mulla lukee tässä Yle, niin sitten jengi tietää, että siihen tietoon voi luottaa. Nyt mä alan kuvaa. Miten sun koulussa tehdään? Minkä ikäiset tyypit siellä käyttää maskia vai käytetäänkö ollenkaan? Kerro tuolla kommenteissa. Mä en tiedä, ketkä täällä niinku leikkii noilla tuoleilla jotain törmäilyautoja. Nää saa joka kerta siivota. Ärsyttää! Okei, koirat on nyt laitettu kaikki valjaisiin ja kohta mä pääsen kyytiin. Jännittävää. Tuolla niitä on. Noi. Seuraavaksi näette, kun Kiia osaa laittaa. Nyt koristellaan niin maan paljon. Tää on sori, nopea videon keskeytys. Huomattiin tässä editointivaiheessa, että tämä saattaa näyttää vähän hassulta, että Kiia on muka mun kanssa samaan aikaan Helsingissä ja sitten on samaan aikaan pohjoisessa, mutta homma ei siis ole niin, vaan mä kuvasin mun My Dayn joulukuussa, Kiia kuvasi tammikuussa, että ne on kaksi eri päivää, mutta se saattoi mennä joltain ohi, niin ajattelin, että tämä on hyvä huikata. Et on menossa hulluksi, tulossa hulluksi, mikä se onkaan. Kaikki on ihan okei. Nautin lopusta videosta. Mä oon oikeesti miettinyt, että olisiko mun pitänyt hommaa sulle lahjata tätä videoa, että yllättää sut, mut sit mä en jaksanut. Kiia opettelee sen reploja. Me saatiin yhteiset jutut kuvattua ja... Ihan kohta. Ihan kohta. Yksi juttu vielä. Niin, me kuvataan nyt. Me soitetaan joulupukille. Ja Jassu ei usko pukki. Jassu ei usko pukki. Täällä on. Mä tein tän tosi vaikeesti nyt tän. Täällä on meidän kuvaussetup. Ja nyt mulla on huulipunaa mun paidan hihassa. Mutta nyt me soitetaan joulupukille. Ja sit mä lähden kampaajalle. Ja mä joudun vielä kuvaamaan. No mut mä kuvasin jo. Sulla on glitteriä tossa. Nonni, nyt on haski ajelu takana päin. Siis oli ihan super kivaa. Ja vitsi, noi koirat oli niin innoissaan, kun ne pääs lähtemään niin kuin liikkeelle. Mä oon jotenkin tajunnut, että haskeilla on niin paljon energiaa, että ne oikeasti nauttii tosta ihan sairaasti. Nyt mä ajattelin, että mä lähden täältä pois mökille päin ja sitten ehkä joku pieni hiihtolenkki luvassa ja
sitten eiköhän tää päivä pikkuhiljaa ala ole tässä. Tää alkaa taas siis hämärtyä jo. Kello on ehkä joku, olisiko 3 tällä hetkellä. Okei, nyt on taas pikkasen kiire. Mulla alkaa minuutin päästä kampaaja. Ja mä oon ihan väärässä talossa. Ja ei vitsi, tää on pimeetä. Ja mun pitää nyt juosta. Mutta on tosiaan silleen käksy, että kun voi mennä vaan niinku viereiseen taloon sitten leikkauttaa tukkaa, niin vaikka olisi kiire, niin säästyy aika siinä, ettei tarvi lähteä jonnekin toiselle puolelle kaupunkia. Tää menee kyllä tälleen kivasti, kun mä kävelen. Näihin ottaa niinku tuuli tai ilma. Ja se näyttää, että se on oikeesti niinku hengissä. Mutta nyt mun pitää hakea vielä työkamat sieltä pisteeltä ja sitten pääsen lähtee takaisin kotiin. Okei, sain tämän lampun pois päältä, mutta siis piti sanoa, että joissain paikoissa täällä ei ole siis katuvaloja, eli kaikki ladut ei ole valaistuja, niin on sille ihan hyvä, että on sitten oma lamppu mukana, niin ei eksy tonne tota pimeeseen. Mut joo, mä ajattelin nyt vetää sitä pikku lenkin ja tota, niin, aika ihanaa, että pääsee tolleen vaan mökistä, kun astuu ulos, niin näille tota, hiihtoladuille. Huhhuh, nyt on lenkki vedetty ja eiköhän tää päivä ala ole jo tässä. Mä laitan seuraavaksi varmaan laittaa sauna päälle ja sitten lohikeittoa ruokana ja sitten varmaan aika nopeasti kyllä nukkumaan. Mulla alkaa huomenna joululoma ja mä oon lähdössä mun vanhempien luo, niin tehtävänä nyt on pakata. Oi. Mä en oo kertaakaan vielä mennyt matkalaukun kanssa. Mut nyt mä oon niinku 2 viikkoa. Ja mä oon pieni. Ja mä en kanna kauhean helposti tavaraa. Joten jos siinä on rullat alla eikä sitä tarvi kantaa, niin tosi hyvä. Kiitos. Ja jaksa kokata, koska mä menen huomenna heti töiden jälkeen, niin sitten tänne jäis safkaa ja todennäköisesti tiskiä. Joten mä tilasin. Aukia nyt. On nälkä. Tilasin burgerin. Käsipesu. Sit syödään. Joo. Ihana. Kello alkaa olemaan nyt kohta sen verta paljon, että mä alan painuun pehkuihin, mutta kiitos kun katsoitte videon. Meiltä ei tule vielä perjantaina seuraavaa videoa, mutta ensi viikolla palataan takaisin normaaliin julkaisuaikatauluun. Muista tilata meidän kanava, että näet meidän videoita. Tykkää tästä videosta, jos se oli sun mielestä hyvä. Kiitos kun olitte seuraamassa meidän päiviä ja nähdään ensi videolla. Moi moi!